Hei, tervetuloa eläinfysiologian ja histologian luennolle, jossa nyt ruvetaan käymään läpi hengitystä. Hengityssä me tehdään sen takia, että me saataisiin happea näihin meidän energiaa vaativiin prosesseihin, eli me saataisiin energiaa tuotetta. Hei, tervetuloa eläinfysiologian ja histologian luennolle, jossa nyt ruvetaan käymään läpi hengitystä. Miksi me hengitetään, niin sehän johtuu puhtaasti siitä, että me halutaan happea, koska meidän energiatuotanto on huomattavasti tehokkaampaa. Eli jos me saadaan happea käytettyä, me saadaan glukoosista tuotettua hurjan paljon enemmän energiaa, ja kun me pilkotaan se pieniksi hiilidioksidimolekyyleiksi, ja sitten me voidaan käyttää tätä hengitystä siihen, että me poistetaan se hiilidioksidi helposti meidän kudoksista ja niin edelleen. No jos me ajatellaan, miten nämä kaasut siirtyy meidän verenkierron ja ympäristön välillä, niin, niin nehän siirtyy siellä vapaasti. Vapaasti diffuusiolla ympäristöstä saadaan tuonne verenkiertoon veren punasoluihin siirtymään kaasuja ja samalla tavalla myös toiseen suuntaan. Ja jos tämä veri kulkee täällä hengityselimistä kapillaareissa tarpeeksi hitaasti, niin silloin me päädytään sellaiseen tasapainoon, jossa happea siirtyy verestä sinne eläimen ulkopuolelle saman verran kuin sitä siirtyy takaisin verenkiertoon. Jolloin meidän pitäisi saada tässä ulkopuolella tämä hiilidioksidi pois. Muuten se palaa takaisin tonne. Ja vastaavalla tavalla sinne pitäisi saada sellaista ympäristöä, on se sitten vettä tai ilmaa, että siinä olisi taas happea käytettävissä, jotta se voisi siirtyä tuonne verenkiertoon. Veren no, jos ruvetaan katsomaan näitä hengitystä, niin meidän pitää pikkasen katsoa tällaista asiaa kuin osapaineita. Jos me ruvetaan miettimään, mitä meidän ilmakehässä on, niin siellä on 80 prosenttia typpeä ja 20 prosenttia happea. Sitten ihan pieniä määriä muita kaasuja. Tämä voidaan joskus se että kuinka monta moolia, eli kuinka monta kappaletta näitä tiettyjä molekyylejä siellä on. Tai voidaan katsoa ihan tilavuuksina, koska nämä toimii niin kuin ideaalikaasut. Ja tämä tarkoittaa sitä, että jos happea on siellä 20 prosenttia, niin me voidaan ajatella niin, että nämä kaikki kaasut toimii täysin toisistaan riippumatta, ja silloin ne aiheuttaa osapaineen. Eli esimerkiksi hapelle, jos me ollaan merenpinnan tasolla, niin tämä ilmanpaine on normaalisti suurin piirtein 1 atm, niin 20 prosenttia siitä antaa tämän hapen osapaineen, eli se olisi sitten 0,21 atm. Ja tämä on olennainen sen takia, että kun meillä on nestettä, niin se osapaine säilyy silloin, kun se kaasu liukenee sinne nesteeseen. Eli vaikka jos meillä on tämmöinen vesilasi, niin sen hapen osapaine on sama silloin, kun se on kun tämä ympäröivän huoneen. Jos se olisi korkeampi, niin happi lähtisi sieltä pois. Jos se olisi matalampi, niin happi tulisi sieltä ympäröivästä huoneesta enemmän sinne nesteeseen. No, miten tätä voidaan muuttaa? Niin tätä voidaan muuttaa sillä, että jos siellä on joku molekyyli, joka sitoo tätä ainetta, vaikkapa tätä happea, siellä on joku molekyyli, joka sitoo happea, niin se häviää sieltä. Eli tämä osapaineeseen vaikuttaa pelkästään se, että kuinka paljon siellä on vapaana olevaa liuennyttä ainetta. Ja tämä osapaineet, vaikka se on vähän hankala, niin se on aika olennainen, jotta me voidaan ymmärtää tätä kaasujen vaihtoa ja ylipäätään kaasun kuljettamista siellä meidän verenkierrossa. Jos me ajatellaan, mitä meidän verenkierto tekee, niin se siirtää näitä perinteisiä kaasumolekyylejä. Ympäristöstä siirtyy ensin vereen, sen takia, että veressä sen hapen osapaine on alhaisempi kuin siellä ympäristössä. Tämän jälkeen se voi siirtyä sieltä verestä soluun, jos sen solun, solussa sen hapen osapaine on alhaisempi kuin siellä veressä. Vastaavalla tavalla hiilidioksidi, jota siellä solussa tuotetaan, se voi siirtyä sinne vereen, mikäli veressä on alhaisempi osapaine kuin siellä solussa. Sitä myös muokataan siinä. Me tullaan huomaamaan se vähän myöhemmin tämän kurssin aikana. Ja vastaavalla tavalla me voidaan erittää se sieltä verestä ympäristöön, sikäli mikäli siellä ympäristössä on taas alhaisempi osapaine tälle hiilidioksidille. Eli ei mennäkään pelkästään sillä, että kuinka monta moolia on missäkin per litra, vaan nyt tämä osapaino on nyt se olennainen tekijä näiden kaasujen siirtämiselle. No, miten me voidaan tehostaa tätä kaasujen siirtämistä, niin jos meillä on tämä hiussuonisto, on se sitten kidukset tai keuhkot, niin kun se kulkee, kuljettaa mukanaan tätä hapekasta verta ja tuo sinne lisää verta, jossa on vähän happea, niin silloin Tämä kaasujen siirtyminen on tehokkaampaa, koska jos siellä veressä on alhainen osapaine ja ympäristössä on korkea, niin silloin tämä siirtyminen on tehokasta. Ja silloin me voidaan yksinkertaisesti tehostaa tätä jonkun verran sillä, että me lisätään vain veren virtausnopeutta. Toinen tapa olisi se, että meillä olisi siellä enemmän näitä molekyylejä tai aineita, jotka sitoo happea. Eli me voidaan kahdella tapaa lisätä sitä kaasujen siirtämistä, joko sillä, että siellä on enemmän sellaisia, mitkä sitoo sitä ka kaasua, vaikka tätä happea, tai sitten tämä virtaa vähän nopeammin, jolloin sinne tulee taas lisää tämmöistä vähähappista verta, ja sitten me saadaan taas siirtymään sitä sinne. No, lopputulos on siinä se, että me saadaan, meillä on. Eläimen sisällä on tämmöinen verenkiertojärjestelmä, joka ottaa sieltä ympäristöstä happea, laittaa sen sinne soluun ja sitten sinne solu, solusta eritetään hiilidioksidi takaisin sinne verenkiertojärjestelmään. Ja se me saadaan hengityselimellä se sieltä elimistä, eläimestä ulos. Kiitoksia.